Neiti istuu rannalla kirjavalla kivellä, katsoo ylös, katsoo alas. Lämpimästi tervetuloa kuuntelemaan Tervaisia Kainuusta, Kainuun museon podcastia. Me ollaan kuultu aiemmissa jaksoissa paljon naishistoriaa ja nyt naishistoriasta, Kainuun naishistoriasta me päästään suoraan M-ruukkiin. Tässä on äänessä näyttelyamanuenssi Henna ja haastateltavana tänään on Jarkko, maakunta-amanuenssi Kainuun museosta. Ennen M-ruukin perustamista Suomussalmella harjoitettiin jo talonpoikaista raudan valmistusta. Mitä ihmettä tämä talonpoikainen raudan valmistus oikein on? No, rautaahan on itse asiassa valmistettu jo ihan tuolta ajanlaskun alusta asti täällä Kainuussakin. Esimerkiksi tuossa Äkälänniemessä on tämmöinen muinainen raudan valmistuspaikka. Eli ihan tuossa pari-kolme kilometriä tuota Kajanin jokivartta Sotkamon päin, niin siellä Niemekkeessä on tämmöinen raudanvalmistuspaikka. Ja sitten myöhempinä aikoina, viime vuosisatojen aikoina, niin on tämmöistä talonpoikaista raudanvalmistusta harjoitettu. Eli Suomen vesistöistähän löytyy ja soista löytyy tämmöistä järvi- tai suomalmia, joka on tämmöistä rautaoksidisaustumaa. Siitä nyt ei varsinaisesti enempi tiedä siitä prosessista, että varmaan geologien osaamisalueelle menee se enempi, mutta joka tapauksessa niin tämmöisiin vesistöjen lähelle muodostuu sitten tämmöistä rautaoksidia, mitä voidaan hyödyntää ja jatkojalostaa sitten raudaksi. Ja tätä rautamalmia nostamalla niin sitten voidaan hyteissä polttaa rautaa, eli käytännössä tämmöinen uunihytti valmistetaan kivistä ja siellä on sitten tämmöinen pesä, missä on sitten poltettu hiiliä, joko tämmöistä koivu- tai mäntyhiiltä riippuen vähän, että miten kuumaksi on se harkkohytti pitänyt saada, ja siellä on sitten lisätty siihen tätä rautapasuutetta, ja siitä sitten on rikastunut tämmöistä rautaa. Niin tämmöistä on sitten täällä Kainuussakin harjoitettu ja valmistettu. Tästä prosessista löytyy muun muassa video Kainuun museon YouTube-sivulta. Siellä on tämmöistä Hyryysalmen Kaunislehdossa poltetaan rautaa elokuussa 2024, niin sieltä löytyy tämmöinen 10-minuuttinen video, niin asiasta kiinnostuneiden kannattaa käydä sieltä vilkaisemassa, että miten tämä prosessi tapahtuu. Okei, rautahyttejä on siis käytetty täällä Kainuussa jo todella kauan, mutta osaatko sanoa mitään tarkempaa yksityiskohtaa vaikka ennen tämmöistä ruukkitoiminnan perustamista? No esimerkiksi 1800-luvun alkupuolella Suomussalmella vaikutti tämmöinen herra nimeltään Johan Gerhard Snellman, ja hänellä oli rautahytyt Suomussalmen Ämmäkosken partaalla ja Karhulan Pappilan rannassa. Ja tuohon Ämmäkosken partaalle hän sitten myöhemmin aika lailla samoille paikoille käsittääkseni niin nousi myös tämä M-ruukki. Ja Snellmanin tiedetään onnistuneen tuottamaan noin 200 leiviskää, eli noin 1700 kiloa parasta rautaa, jonka hän sitten möi tuonne lähiympäristön asukkaille. Eli todennäköisesti nämä paikallisväestö niin on sitten valmistanut erinäköisiä auroja ja työkaluja ynnä muita rautaesineitä, mitäpä sitten on, tai toki se seppä on sitten valmistanut eri rautaesineitä, mutta ihan tähän paikallisesti on tarvittu tätä rautaa ja kysyntää ollut, niin siitä on tämä Snellman sitten saanut vähän lisätienestiä. Ja todennäköisestihän tämä oli tosiaan tälle Snellmanille sivutoimi, että tuolla Suomussalmella hän toimi kappalaisen sijaisena sitten. Mielenkiintoista kappalaiselta sieltä Suomussalmelta. No, mitenkäs sitten tai milloin varsinainen M-ruukki perustetaan? Joo, M-ruukkihan perustetaan vuonna 1841 Johan Vekeliuksen toimesta, ja hänethän tunnetaan tämmöisenä Hyrynsalmen yrittelijänä, kirkkoherrana.
Ja tiedetään, että Vegeliuksella ei ollut niinkään suurta intohimoa tämmöistä omaa omaisuutta kartuttaa, mutta hän halusi enemmänkin Suomussalmen ja lähialueiden puutteesta kärsiviä ihmisiä, niin heille tarjota sitten työtä. Että varsin tämmöinen jalo ajatus ollut sitten hänellä. Eli esimerkiksi tuolla on 1830-luvulla niin ennen perustamista, tuon Ruukin perustamista, niin oli Kainuussa nämä moruvuodet. Kertoisitko sinä vähän näistä moruvuosista enempi? Joo, moruvuodet oli pahat katovuodet ja nälänhätä 1830-luvulla. Silloin muun muassa piirilääkärinä täällä aloitti Elias Lönnroth ja hän todisti heti pahaa nälkää ja sairauksia ja sairastui itsekin. Ja tuolla moruvuosien aikaan kyllä ruoan hankintaa hankaloitti se, että pahat taudit riivasivat ympäri Kainuuta ja todella moni oli sänkyyn kaatuneena sairastamaan eikä päässyt sitä ruokaa hankkimaan. Se oli kyllä kurjaa aikaa Kainuussa. Joo, ja lupa M-Ruukin perustamiseksi niin saatiin 3. kesäkuuta 1841. Ja Vegelius saattoi tuolloin rakentaa tai perustaa ruukin, jossa oli 1 tai 2 piippuinen harkkohytti, 20 leiviskän vasara ja 2 ahjoa. Ja sopivaksi paikaksi tosiaan valikoi tuo Suomussalmen Ämmäkoski. Ei pidä sekoittaa tähän Kajani Ämmäkoskeen, saattaa herkästi mennä sekaisin. Ja nämä molemmat rannat oli sitten siinä Suomussalmen Ämmäkoskella niin Ruukin käytössä. Ja Ruukin rakennustyö eteni siihen malliin jo, että 1842 maaliskuussa niin asiantuntijana toiminut Elias Dahlströmin johdolla rakennuksia ja rakenteita oli valmiina asuinhuoneet, pato, makasiini, hiilihuone, kotitarvesaha, kankirautapaja ja hytti. Ja kuten monesti niin näissä tämmöisissä yrityksissä, niin alku on aina hankalaa, ja niin se oli myös tällä Vegeliuksen johtamalla M-Ruukilla. Esimerkiksi pato- ja vasaranlaitos oli rakennettu taitamattomasti. Ja myös Vegeliuksessa oli varmasti itsessään vika, että hän ei pystynyt tuommoisia tarvittavia muutoksia tekemään, että Ruukista olisi saatu kannattava. Ja Vegelius itse menehtyi 74 vuoden iässä vuonna 1845, jonka jälkeen M-Ruukin vetovastuu siirtyi kirkkoherran pojille Adolfille ja Juhanille. No, Ruukin perustamisen alku oli hankala, mutta Johan Vegelius kuitenkin innokkaasti pisti tämän toiminnan alulle. Mitä sitten tapahtui, kun vetovastuu siirtyi Juhanille ja Adolfille? Olivatko he tämän Vegeliuksen kirkkoherran pojat siis? Ymmärsinkö oikein? Joo, kyseessähän on Vegeliuksen pojat ja johtajana näistä veljeksistä toimi vanhempi Adolf, joka oli työskennellyt aikaisemmin muun muassa Paltamon pitäjän kirjurina. Ja hän oli koulutukseltaan maisteri, ja hän oli muutenkin jo aikaisemmin auttanut tuossa M-Ruukin hoidossa isäänsä. Ja veljeksien aikakaudella niin Ruukin toimintaa tehostetaan ja siihen investoidaan, ja silloin muun muassa saadaan rakennettua 2 uutta harkkohyttiä. Ja nähtävästi tämä veljesten investointitoiminta oli siinä määrin hyvää ja onnistunutta, että tätä M-Ruukin kankirauttaa luonnehdittiin laadultaan eriomaiseksi. Uuden johtajan aikaan siis toiminta paljon tehostui. Näkyykö tämä paljonkin tuotannon tehostumisena myös? No, tuotannon volyymi pysyy edelleen melko matalana. Ja tähän muun muassa vaikutti se, että kevättulvat oli tämmöisiä, jotka sitten aiheutti ongelmia. Tuossa aikaisemmin oli jo puhetta, että sillä patorakennelmissa oli muun muassa, tai niitä oli rakennettu taitamattomasti,
niin se sitten rupeaa kostautumaan monesti kevättulvien ja jäidenlähden aika, niin saattaa rikkoa näitä rakenteita. Ja näin kävi sitten muun muassa tässä MR-ruukin tapauksessa, että näitä tehdasrakenteita hajosi. No kauanko veljekset pysyivät ruukin johdossa ja mitä tai kuka omisti ja johti ruukkia sitten heidän jälkeen? Tai ketkä? Oliko siellä montakin ruukin jatkajaa? No joo, näitä ruukin patruunoitahan oli useampia. Se muun muassa kertoo sitä tarinaa, että historia-aikana tästä MR-ruukista oli hyvin hankalaa saada kannattava. Tähän vaikutti muun muassa se, että Suomussalmi on syrjäisessä paikassa ja kulkuyhteydet on heikkoja. Eli eihän siihen aikaan vielä tämmöistä maantieverkostoa ollut mitä nykyään, mitä kautta tavaraa olisi saatu liikenteeseen. Eli tavaraa piti näitä rautaharkkoja esimerkiksi yrittää kuljettaa sitten vesiä pitkin tai talvisin poroja hyväksi käyttäen. Ilmari Kianto on tässä teoksessaan patruunan tytär muun muassa kuvannut tämmöistä, muistaakseni se oli 600-päinen pororaito, joka sitten kuljetti ahkioissa näitä MR-ruukin rautaharkkoja sitten eteenpäin ja markkinapaikoille. Eli se oli semmoinen asia, joka vaikutti heikentävästi ruukin kannattavuuteen. Ja tästä syystä johtuen niin ruukin omistajuus vaihtui monesti vuosikymmenten saatossa. 1856 Wekeliuksen veljekset möivät tämän ruukin toiminnan Karl Alrik Kastreenille, joka päätti jo sitten vuotta myöhemmin myydä 80% omistamasta osuudestaan oululaisille liikemiehille Granbergille, Frantzenille, Bergbomille ja Ringvallille. Ja näillä oululaisilla liikemiehillä olikin suuria suunnitelmia ruukin suhteen. Esimerkiksi heidän tarkoituksena oli laajentaa ruukin toimintaa, kehittää masuunia, putlaus- ja hitsausuunia, avointa ahjoa, valssainta, kankirautavasaraa, nippu- ja naulavasaralaitosta oli tarkoitus rakentaa ynnä muuta ahjoa ja tämän tapaista laitetta, jolla tätä rautateollisuutta ja tuotteita olisi sitten voitu kehittää ja jalostaa pitemmälle. Hyvä, siis Oulusta asti löytyi uusia omistajia tähän liikemiehiä. Oliko sitä, kun sanoit ja kuvailit, miten vaikea oli kuljettaa sitä rautaa sieltä Suomussalmelta markkinapaikoille, niin oliko yksi tämmöinen markkinapaikka mahdollisesti Oulussa saakka vai mihin kaikkialle näillä veneitse ja porokyydeillä tätä rautaa kuljetettiin? No tämä Oulun suutahan on ollut perinteinen, mitä täältä Kainuusta on kuljettu idästä länteen tai lännestä ihan itään, että riippuu, että mistä suunnasta on liikuttu. Mutta toki sitten myös Kajaanin, Kuopion, Kuusamon suuntaan on mennyt tätä tavaraa. Joo, no oululaisilla liikemiehillä oli suuret suunnitelmat kehittää tätä MR-ruukki-yhtiötä ja mitä kaikkea äsken luettelitkin, että miten toimintaa aiottiin laajentaa, niin toteutuiko nämä suunnitelmat? Joo, eli tämä uusi infrastruktuuri rakennettiin verrattain hitaasti, muun muassa siksi, että heillä oli tarkoituksia laajentaa toimintaa sahateollisuuden pariin. Myöskin ammattitaitoisen rakennusmestarin löytäminen oli ruukin laajennustyömaalle hankalaa. Ja uusista tuotantovälineistä viimeisenä valmistui putlauslaitos vuonna 1866. No paria vuotta ennen tuota putlauslaitosta 1864 tapahtui suuri muutos. Mikä tämä muutos oli? Seuraava suuri muutos tapahtui 11. helmikuuta 1864 ja nykykielellä puhuttaisiin varmaan fuusiosta, eli Kurimon ruukki ja MR-ruukki niin yhdistyvät
ja näin syntyi Kurimo M-Rautatehdas Oy. Ja käytännössä tämä tarkoitti sitä, että M-Ruukista tuli Kurimon Ruukin tämmöinen apuruukki. Mutta jo noin 5 vuotta myöhemmin niin tämä uusi Kurimo M-Rautatehdas Oy ajautuu vaikeuksiin ja jättää konkurssihakemuksen sitten syksyllä 1869, jonka vuoksi tämä M-Ruukin toimintakin niin päättyy noin 3 vuoden ajaksi. No, tämän tuotannon tai toiminnan ostaa sitten liikemies J.G. Bergbom Oulun suunnalta, ja 1870-luvulle tultaessa niin muun muassa tämä takkiraudan tuotanto on silloin jo hyvässä volyymissa ja toimii tehokkaampana kuin koskaan. Ja tuotantohuipusta huolimatta liiketoiminta rasittaa muun muassa rupla-arvon aleneminen ja Venäjän uudet tullimääräykset. Ja se tosiaan asia, että rautateollisuuden korkeasuhdanne oli kääntynyt laskuun. Ja niinpä myös M-Ruukin toiminta tulee päätökseen vuonna 1878 kannattamattomana. Ja vuosisadan loppupuolella niin tämä M-Ruukin omaisuus myytiin, rakennukset purettiin ja osa tavarasta kulkeutui ympäri lähitiennoita ja pitäjiä sitten. Mielenkiintoista. Ei tiedä, vaikka jossakin paikallisessa suvussa olisi siis vieläkin tätä M-Ruukin irtainta kenties jäljellä, mutta harmi, että rakennukset on purettu. Onko tästä M-Ruukista siis mitä säilynyt meille tähän päivään saakka? Joo, kyllä olen työni puolestani tavannut paljon suomussalmelaisia ihmisiä ja henkilöitä, ja he ovat muun muassa sitten kertoneet, että tätä M-Ruukin omaisuutta tai tavaraa, niin sitä on sitten löytynyt, näitä harkkoja ynnä muita rautatuotteita on saattanut sitten löytyä, ja ne on sitten jossakin edelleen tallessa, ehkäpä näköisellä tai sitten autotallien kätkössä tai varastojen kätkössä, mutta kyllä sitä jonkin verran vielä tällä paikallisilta löytyy. Mutta tätä aineellista perintöä on esillä myös Suomussalmen kotiseutumuseossa. Siellä on tämmöinen M-Ruuki-aitta vuodelta 1870, eli tämmöinen rakennus on säilynyt ja se on siirretty Suomussalmen kotiseutumuseoon. Ja siellä on esillä erilaista tämmöistä rautatavaraa, mitä on muun muassa sitten valmistettu. Muun muassa tämmöinen naulavasaran varsi, joka on ollut tämmöistä tuotantovälineestä ja ynnä muuta rautaplootua. Ja sittenhän meillä täällä Kainuun museolla niin on muun muassa valokuva-aineistoa. Suomussalmella on vaikuttanut muun muassa tämmöinen kuin J.V. Roinila, joka valokuvasi tätä M-Ruukkia sitten tuolloin vuosisadan vaihteessa. Tai taisi enempi olla jo 1900-luvun alkupuolella, mutta näissä kuvissa sitten on vielä jäljellä ja näkyvissä tätä M-Ruukin rakennuskantaa. Ja näissä kuvissa näkyy tosiaan vielä tuommoista vanhaa silta- ja patorakennelmaa ja tuotantolaitoksia. Ja sitten taitaa muun muassa tuommoinen joku masuuni olla. Mutta tosiaan Roinila kuvasi lasinegatiiveille, ja nämä on tosiaan Kainuun museoarkistossa ja ihan tutkimuskäytössä, jos joku aiheesta kiinnostuu. Mielenkiintoista. No hei, meitä kaikkia myös kiinnostaa kuulla todella paljon, että millaista oli ihan työntekijän arki tuolla M-Ruukilla. Ja sinähän maakunta-amanuenssi Jarkko Kauppinen olet tutkinut M-Ruukin työntekijöiden arkea. Mitä siitä tiedetään? Kyllä, hiukan olen tutkinut tätä historiaa, ei nyt mitenkään enemmälti, mutta tuommoisessa rautaseminaarissa pidi lyhyen esitelmän aiheesta elokuussa 2022, ja sitä myöten asia on tullut tutuksi, mutta en nyt varsinainen mikä asiantuntija tässä asiassa kuitenkaan ole. Mutta
Eli tämä työntekijäarki on ollut moninaista ja vaihtelevaa. Alkuvuosinahan täällä oli hyvin vähän näitä työntekijöitä, ihan muutamia. Ja leimallista noille ajoille tai oikeastaan koko MRUkin historia-ajalle oli se, että työ oli tämmöistä kausiluontosta. Eli silloin kun varsinaisena sesonkina esimerkiksi kesällä nostettiin tätä rautamalmia järvistä, niin silloin tarvittiin enemmän myös työntekijöitä. Ja esimerkiksi tämä järvimalman nosto piti juurikin kesällä sitten suorittaa, koska talvisin vesistöt oli jäässä, eikä näin olisi sen aikaisilla menetelmillä onnistunut. Ja tämmöisiä tavallisia titteleitä tai ammatteja, joita tuohon aikaan oli muun muassa sepät, hyttimies ja hiilirenki. Nämä olivat ilmeisesti niitä vakinaisemmassa työsuhteessa olevia, nämä sepät, hyttimiehet ja hiilirengit. Jos sinun pitäisi valita, niin olisitko sinä mieluiten seppä, hyttimies vai hiilirenki? No, kyllä minä olisin seppä ihan siitä syystä, että hänelle taidettiin yleensäkin maksaa parasta palkkaa. Ja tosiaan, jos tuohon kausivaihteluihin vielä sen verran palaa, niin siihen aikaan niin työvoimasta saattoi olla pulaa. Ja ihmiset mieluummin työskentelivät esimerkiksi tervanpolton parissa tai sitten maatalouden parissa. Sieltä saattoi monesti sitten sen leivän saada perheelle ehkä sitten leveämpänä tai muuten mukavammalla tavalla. Vaikka tervanpoltto ja maatalous niin varmasti ovat ihan yhtä lailla ollut kuormittavia ammatteja tai työtehtäviä tuohon aikaan. Ja jos esimerkiksi näitä MRUkin päivätyökirjoja tutkii, niin voi huomata tämä kausivaihtelu sillä tavalla, että esimerkiksi helmikuussa 1849 Ruukin palveluksessa oli 4 henkilöä ja sitten tuolloin kesällä, kun oli tämä järvimalmin nostoaika heinäkuussa, niin työntekijöiden määrä oli silloin 11 henkilöä. Vuoden vilkkain kuukausi oli syyskuu, jolloin Ruukin palkkalistalla oli 16 henkeä. Ja jos palkkausta mietitään, niin tuolloin 1840-luvulla palkat vaihteli noin 60-80 kopeikan välillä. Ja parhaat päivätienestit kipusivat 1 ruplaan, kun kehnoimmillaan työntekijän kukkaron kertyy vain 30 kopeekkaa päivässä. Ja monesti tämän kehnoimman palkan sai sitten siihen aikaan ei ollut mitenkään poikkeuksellista, että lapsityövoimaa käytettiin, niin niitä sitten saatettiin maksaa lapsille tämmöistä pientä palkkaa. Ja sepät ja hyttimiehet pyrittiin palkkaamaan aina vuodeksi kerrallaan, mutta tavallista oli sekin, että työehdosta sovittiin kunkin työntekijän kanssa aina henkilökohtaisesti, ja tämä saattoi aiheuttaa semmoista närää, kun samaa vastaavaa työtä vieressä tekevä niin saattoi saada parempaa palkkaa kuin toinen työntekijä. Kun MN-Ruukilla oli näitä omistajanvaihdoksia ja välillä talousvaikeuksiakin, niin miten ne näkyi siellä tavallisen työntekijän elämässä? Erinomainen kysymys, ja tämähän tietenkin näkyy sitten sillä tavalla, että palkat maksettiin toistuvasti myöhässä. MRUkin käteisvarat alkoivat välillä huveeta, ja sitten tästä johtuen niin näitä palkkoja muun muassa maksettiin vekseleinä, tuotteina, elintarvikkeina sekä nautintoaineina. Ja tämmöinen tapahan oli tietenkin sitten hankalaa. Monesti saatettiin näitä elintarvikkeita tai hyödykkeitä saada velaksi, jota sitten myöhemmin maksettiin takaisin. Ja saatettiin huomata sitten tosiaan myöhemmin, että hei, että tässä ollaan nyt käytetty tai eletty yli varojen, jolloin tämmöinen velkasuhde pääsi muodostumaan ja se oli tietenkin ongelmallista työntekijöille.
Ja aiemmin noista vekseleistä jo mainitsin, niin nämähän yleistyy siinä määrin tässä Suomussalamella, että niistä tuli ikään kuin tämmöinen virallinen tai epävirallinen valuutta paremminkin, mutta kauppaa saatettiin käydä myös näillä ruukin vekseleillä. Ja tässähän oli sitten taas mahdollisuus keinottelijoille. Paikalliset kauppiat kelpuutti nämä ruukin vekselit maksuvälineiksi, mutta tietysti nimellisarvoa pienempään hintaan. Ja vekselikeinottelu kuitenkin haluttiin sitten lopulta kieltää, ja tästäpä näille ruukin johdolle muun muassa sitten luettiin syytteet väärä raha liikkeelle laskusta. Vekseli, eli siis tämmöinen ruukin lupaus työntekijälle tai tämmöinen ikään kuin maksusitoumus, niin jos ei se käynyt enää sitten kauppiaille myöhemmin tai alun perinkään sen ei olisi pitänyt käydä paikalliselle kauppiaille, mutta missä tuon vekselin sitten olisi voinut vaihtaa rahaksi? No nämä vekselit olisi pitänyt vaihtaa rahaksi sitten Oulussa, ja sehän olisi toki ollut hankala, että Suomussalamelta sinne kuitenkin tulee se 200 kilometriä matkaa, ja sen aikuisin kulkupelejä menetelmin, niin sehän olisi ollut sitten useamman päivän reissu. No, miten tavallinen ämmänruukkilainen sitten eli? Mikä oli hänen elintasonsa ja millaisia oli viikon kulku tavallisella ämmänruukkilaisella? Elintasoa voi kuvata aika lailla semmoiseksi peruselintasoksi, eli mitä on muullakin paikallisväestöllä ollut. Asuinrakennuksen virkaa toimitti mökit, torpat, ruukin rakennuttamat työläisasumukset sekä Oilolan ja Hulkosniemen tilat. Ja vapaa-ajan vietto, no työpäiväthän oli siihen aikaan hyvin pitkiä, ne saattoi olla 12-14 tuntia, niin semmoista vapaa-ajan viettoon ei siihen aikaan ole sitten aikaa ollut samalla tavalla mitä nykypäivänä. Ja vaihtelua tämmöiseen arkiseen puurtamiseen tarjosi muun muassa juhlapyhät, ja tuohon aikaan tärkein juhlapyhä oli kekri. Haluaisitko sinä sanoa tuosta kekrin vietosta jotain, että minkälaista se oli 1800-luvun loppupuolella Kainuussa? No joo, jos me tällä hetkellä huomataan ehkä joulu kaikista, tai toki huomataankin joulu näistä syksyn ja talven juhlista kaikista eniten, niin kyllä se tuohon aikaan oli tosiaan se kekri kaikista tärkein. Kekri oli oikeastaan ainut kunnon ruokajuhla tuohon aikaan. Ja silloin oli kyllä pöydät koreana ruokaa. Oli leipiä, teoksia, kalakukkoja ja myös harvinaista herkkua pöydässä, eli tuoretta lihaa. Siellä oli syksyn teurasajan ruokajuhlan huipentuma, ja monessa talossa ei tuohon aikaan tuoretta lihaa syötykään muulloin kuin vain kekrinä, että muulloin sitten mahdollisesti jotakin kuivalihakeittoa esimerkiksi. Mutta kekriin liittyi myös paljon uskomuksia ja tapoja, että miten sitä kekriä juhlittiin, ja monesti emännät joutui heräämään jo puolen yön aikaan leipomaan, ja siihen, miten kekriruoka valmistettiin, niin siihenkin liittyi tietynlaisia uskomuksia. Ja sitten sitä kyllä myös juhlittiin pitkään ja antoisasti. Isännät keitti kekriviinat ja hoitivat teurastuksen, ja emännät leipoivat leivät ja teokset, ja leipä oli tuolloin vielä juhlapöydän kunkku, eli se sai siitä pöydän keskeltä kunniapaikan. Tuosta alkoi myös palkollisten lomakausi, eli oikein hyvä aika juhlia. Kekrin aikaan kyllä siis juhlittiin ja myös juotiin alkoholijuomiakin, mutta oliko tuolla ämmänruukilla haasteita arkisin tai muulloin kuin juhlan aikaan tämän alkoholin kanssa? Joo, tämä alkoholin käyttöhän aiheutti paljon poissaoloja, ja myös ylilyöntejä tapahtui.
Muun muassa tämä ruukinpehtori Johan Perkreen oli saada kirveestä, kun tuommoinen humalainen työntekijä siellä riehui. Mutta osalta tähän vaikutti Perkreerin omakin toiminta, joka mieluusti myös rommitäydennystä pyysi ruukille, että kun tarvetta vain oli semmoista saada. Kyllä, haasteita oli ja raittiusliikekin vasta pikkuhiljaa käynnistyi tuollakin seudulla. No, oliko siellä MR-ruukilla töissä? Sinä mainitsit jo seppiä esimerkiksi ja myös lapsityövoimaa, mutta oliko työntekijöinä myös naisia? Kyllä, MR-ruukilla työskenteli myös naisia. Heidän nimensä on mainittu näissä MR-ruukin päivätyökirjoissa. Ja esimerkiksi ruukin putlauslaitoksella työskenteli vaunumiehen tai naisen tehtävissä naisia. Ja sinällään mielenkiintoinen huomio oli, että sukupuolella ei juuri ole ollut vaikutusta kuitenkaan palkkaukseen. Eli tuolla putlauslaitoksellakin vaununaisina Wagner Quinna työskenteli muun muassa tämmöiset henkilöt kuin Greta Kemppainen, Leena Raappana ja Emma Fartford. Ja he saivat samaa markan ja 25 pennin viiva 1,8 markan palkkaa, ja se oli samassa linjassa kuin miestenkin palkat. Semmoinen pieni huomio vielä, että tuo Greta Kemppainen työskenteli sitten myös välillä masuunilla, ja silloin kylläkin hänen päiväpalkkansa on ollut 25 penniä pienempi kuin mieheltä. Että sukupuolta enempi ansio vaikutti ikä, sillä apupojat Vedham Tadekoschen ruotsiksi noissa päiväkirjoissa on Olof Hiltusen ja Petter Moilanen, niin tienasivat 60 penniä päivässä. Mielenkiintoista. MN-ruukki oli siis työntekijöillensä ainakin välillä hyvin toimiva tulonlähde, mutta voiko sanoa näin, että MN-ruukki olisi ollut Suomussalmen Sampo? Niin, siinäpä hyvä kysymys. Jo tuossa aikaisemmin meillä oli puhetta, että ruukilla oli omistajia, näitä patruunoita useampia, ja tämä omistajuussuhde vaihtui monta kertaa, niin siitä voidaan jo jotakin päätellä, että ei se ainakaan liiketaloudellisesti varmastikaan hirmu kannattava ole sitten ollut. Mutta parhaimmillaan tuolla 1860-70-luvuilla niin ruukilla työskenteli kuitenkin 100 työntekijää, jota voidaan pitää varsin suurena lukumääränä. Ja olihan tämä silleen vaikuttamassa tähän Kainuun teollistumiseen. Ei silloin tuolloin 1800-luvun, 1840-luvulla, niin ei täällä juurikaan tämmöistä tehdastoimintaa ole ollut sitten, että sinällään uraauurtavaa työtä on tällä MR-ruukilla tehty. Lienee perusteltua siis väittää, että ei MR-ruukista koskaan kehittynyt rikkauksia jauhavaa sampoa. Ja ennen kaikkea tämä ruukin merkitys korostui paikallisväestölle, yksilöille ja heidän perheilleen, jolloin ruukirauta maistuu useamman 100 kainuulaisen suussa rukilta. Raskas työ ja pitkät päivät ovat varmasti vaatineet kalliin veronsa, jollaisesta harva nälkämaa asukas näkee nykyään painajaisia. No joukossa oli kuitenkin tämmöisiä pitkän linjan työntekijöitä, näistä mainittakoon Johan Pellikka. Vaikka toiminta oli jo loppunut silloin 1878, niin johtaja Ökerblom piti Pellikkaa vielä kuitenkin palkkalistoilla. Tämä Johan Pellikka oli aina työmiehenä niin ansainnut tämän kulloisenkin johtajan luottamuksen, ja häntä pidetti sitten palveluksessa
käytännössä aina kuolemaansa asti. Että tämmöinen oli tämä Ämmänruukin tarina. Kiitos kovasti kun kuuntelit jakson. Jos kiinnostaa jatkossakin kuulla Kainuun historiasta ja Kainuun museoista, niin ota tämä podcasti seurantaan. YouTubessa, siis Kainuun museon kanava, tai sitten Spotifyssa, kummasta nyt ikinä tätä podcastia kuuntelitkaan. Kiitos kovasti ja lähentä meille myös jaksotoiveita tai ideoita, että ketä me päästäisiin haastattelemaan tänne podcastiin. Kiitos vielä kerran kuuntelusta ja oikein mukavaa päivän jatkoa. Kiitos ja kuulemiin. Sulkutoverkot veneessä, lohikala kutomassa, hopiessa, heinikössä. Kauneessa kais liikoo.